Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa World of Tanksin pariin. Tällä kertaa mennään sitten tällä M103:lla tämmönen pikkunen facehakkausmatsi. Eli tämän videon tarkoituksena on näyttää, millä lailla eräillä tankeilla pystyy facehakkaamaan vihollisia niin, että itselleen se ei oikeastaan tapahdu yhtään mitään. Periaatteella. Tai aina se ei onnistu riippuen tilanteesta, mutta tietyissä tilanteissa se on erittäin hyvä taktiikka. Eli M103 tier 9, usalainen heavy. Ja se ollaan aika hyvä etupanssarointi, paitsi alapelti, on täyttä kurra. Plus sitten tuossa turretissa niin tuo yläkupola, missä kommanderi nähtävästi on, no aivan tätä kuraa myöskin. Mutta mä menen sama tässä, kun top tierinä olen, niin mä arvelenkin, että tänne kaupunkiin tulee ainakin pari heviä. Joskus saattaa tulla perkeleen paljon, ja ne yleensä menee tuosta vasemmalta, mutta yleensä täältä takaa saattaa tulla muutama hassu. Ja tällä kertaa täällä tulla vähän enemmän kuin muutama. Eiks muutama kolme? Taitaa olla. Anyways. Menemme sieltä Jagdtigerit, IS-2 ja sitten Ferdinand ilmestyi sieltä. Yritän saada Ferdin shottia, ei löydy, ja sieltä sitten tulee hauskempi ammuttava. IS-3. Ja T-37. Yritin trackata tommosen trackshotin, mitä ei osannut kunnolla, sitten mä kattelen IS-8, IS-3, Tigeri 2, T-37, oh shit, ja mä oon yksin täällä päin, näin. Muut on tossa vähän vasemmalla taaempana. Haluan saada ton 37 pois maailmasta, koska se, jos pääsee kylkeen kautta selkään, niin sitten on vähän enemmän pulassa. Perutan tänne, että se ei pääse kauheasti hyvin kimppuun. Perutan vähän lisää ja ihmettelen, missä ihmiset kaikki meidän omat on, mutta ne on kaikki tuo vasemmalla takana. Ihmettelemässä, että tankkeja, sitten, koska haluan saada jotain aikaiseksi, niin hotshotteja ottelen täältä sitten. IS-3 otti näki, kun ammuin, joten alapelti. Ja nyt meni hermät. Mä haluan ton 37 pois tästä matsista. Mutta se on oikeastaan aika virhe. Koska IS-3, IS-8, mutta onneksi IS-3 dingas. IS-8 pelottaa enemmän. Ja sekin pääsi. Huomasin tuossa, että IS-8 on IS-3 tykki. Mutta nyt tulee se hauska osuus. Eli mitä sanoin tuosta facehakkauksesta? IS-3 ampu. Yritin saada jotenkin tuon IS-8-homman toimimaan, mutta ei onnistunut sitten. Taas hakata. Hei, hakata. Ja yritän vaan pitää IS-8 tuossa edessä. Ja koska, kun huomasitte, IS-3 ampu, sitten ei ole mitään vaaraa. Sitten IS-8 ei ole vähän aikaan ampunut, joten se on seuraava varmasti, joka ampuu. Joten kiinnitin enemmän huomiota siihen, käännän turrettini ja hullini sitä vasten, joten he ovat molemmat ampuneet yläpeltiin, tuohon ja jonnekin tuonne. Eivätkö ole päässeet täytte. Sitten jatketaan. Seuraavaksi IS-3 tulee ampumaan. Mutta mä yritän olla päästämättä IS-8 mun naamassa. Oho, vahingossa blokkasin oman kaverin tyki. Onneksi meni tapahtui tuolla ja IS-8kin dingas. Mä ihmettelin, että osuuko se alapeltiin vai yläpeltiin, mutta uskaltaan mitä se ruveta kattelemaan sitä. Anyways, jatkuu. Eli seuraavaksi nähtävästi IS-8 ampuu, koska siellä on isompi rate of fire. Kyllä. Ja osu muuhun ja uppos. Ja 163 HP:tä mulle. Ja nyt tuli semmonen kusine oltava mulle, että vittu mä kuolen kohta. Mutta oma tiimi on tuolla takana, mutta onneksi oma IS-3 on tulossa tänne päin. Huomasin tuossa äsken, katoin taakse, että siellä tulee IS-3. Ja toi oli kyllä lucky shot dingaus tuo. Ja käännetään taas turret, eli siihen mennään suoraan kohti. Juurikin tuon takia, että se ampuu mua yläpeltiin. Ja IS-8 pois, koska IS-8. Ja nyt mä vien vähän, kun se on VKB ja IS-3 vielä jäljellä. Nyt mä vielä mietin, että uskaltaako mennä sinne, koska IS-3 odottaa mua tuossa. Joten yritetään sidescrapata. Ja naama kohti sitä. Osu tykkiin. Ja seuraavaksi mä yritän saada IS-3 pois maailmasta ja se onnistui. Ja VKB ampui juurikin äsken. Joten se lataa erittäin kauan, niin porukkaa nyt lappaa niskaan niin perkeleesti. Ja tuossa katsoin vähän etupanssaria, kuinka hyvin meni. Joten tuossa halusin vaan näyttää sen, kuinka hyvin jokkut tankit osaa juurikin tulla naamatusten tässä. Eli esimerkiksi M103 on hyvä siinä, jos vihollisilla ei ole kauhean hyvä depressio.
Eli jos tästä kohtaa, niin kuin periaatteessa jos tankki olisi niin kuin tässä 50 metrin päässä, että jos ei se pysty kääntämään tykkeensä tänne, niin se dingaa varmasti. Ja sitten, jos tuota eivät tähtää, niin sä voit ihan rauhassa katsoa sitä suoraan. Mutta tästä tapauksessa mä en pystynyt tässä näyttämään sitä, että jos porukka rupeaa aimaamaan tähän näin, mitä tehdä. Se tehdään sillä niin kuin viedään hiirtä tälläin edestakaisin, niin se turretti kääntyy pikkasen edestakaisin, niin se pystyy blokkaamaan hyvin. Mutta mennään tuohon taas detailetteihin, että mitä mä oon tässä saanut aikaiseksi, ja paljon mä otin sitten lämää, ja eli se normaali taas tässä. En edes osaisi puhua ennen. Dodi, eli tästä vaan saatiin 60 tonni. Mä en saanut tuohon mitään, sniff. Ja 3500 expa. Ja normaalit nuo, ja ihmeä kumma saatiin vaan Masterpad First Class. Että joku osaa tällä pelata tosi hyvin. Sparttaa! Eli se oli juuri 163 HP, ja dingattiin muutama shotti. Ja Steel Wall, ei yllättävää siinä. Joten sitten, Expoissa, me tehtiin 4000 lämää ja saatiin melkein 1200 expaa. Seuraavana oli LTTP. Se nähtävästi skauttasi aika hyvin. Mutta anyways, ei siitä mitään. Katsotaanpas paljon me blokattiin. 3000. Ihan hyvin. Ja se oli oikeastaan mun pelastus, koska IS-8 oli vaan IS-3 tykki. Eli periaatteessa, jos se olisi, kun se pääsi pari kutia musta sisään, niin jos se olisi ollut se IS-8 tykki, niin mä olisin kuollut. Eli olin onnea tässä. Ja sitten assistia mä tein 1000. Joten siitä tuli aika hyvät bonukset tuohon rahaan myöskin. Ja expo. Mutta käteen jäi vaan melkein 30 tonnia vaan. Eli rahaa meni ihan satanasti. Ei siinä mitään. Hupsista. Tuosta. Kattokaa nyt. Siellä oli meillä Lucci. Ja se on kolmantena expoissa. Se teki melkein 1000 lämää. Ja spottausta melkein 500. Vähän yli 500 siis. Perkele se. Ja me sanottiin, että se on fail platuuni. Ei kyllä ollut fail platuuni tuo. Mutta anyways, eli kannattaa miettiä sitten, että oman tankin vahvuuksia. Esimerkiksi M103 yrkä tuo hakkaus vähän semmoinen niin aika hyvä asia, mitä se pystyy tekemään. Mutta anyways, se kannattaa kokeilla ja ihmetellä, mitä omat vehkeet pystyy tekemään ja näin päin pois. Ja niin, eli tämä oli nyt taas tässä tämä pieni video, niin minä menen tekemään jotain muuta videoa tällä hetkellä nyt tästä. Tämä on tämmöinen pieni täytevideo vaan, eli se on tällä kertaa moro.